omaan ohjelmaansa valmistautuu Helsinki Rockettes, jonka lyhyt ohjelman teemana on Femme Fatale. Luvassa on siis naisellista ja tyylikästä rokettesia. Love is beautiful, fierce and strong. Love is beautiful, fierce and loud. But most of all, love is proud. Helsinki Rockettes aloittaa ohjelmansa pivottavalla blokilla. Seuraavaksi liikkuva piiri. Ja tästä lähtee joukkueen liukuelementti. Spiraalien kautta. Seuraava elementti on läpimeno. Ja näin onnistuneesti kulmaläpimeno suoritettu. Viimeisenä vaadittuna elementtinä Helsinki Rockettes suorittaa otteettoman askelsarjan blokkimuodossa. Erittäin onnistunut suoritus Helsinki Rockettesilta. Helsinki Rockettes'han tunnetaan slogan. Tässä pääsemme vielä ihailemaan joukkueen taitoa ja tässä siirtymiä ohjelman alusta. Tässä mielestäni erittäin mielenkiintoinen lähtö tähän pivottavaan blokkiin. Hieman erilainen kuin joukkueelta yleensä nähdään. Tuossa pivottavassa blokissa joukkueet suorittavat tällä vaikeimmalla tasolla 4 askeleen askelsarjan yhdellä jalalla ilman kaarevaihtoja, ja tässä pitää tosiaan siis olla näitä vaikeimpaan vaikeusluokkaan määriteltyjä askeleita 4 kappaletta. Tässä joku liukuelementti, eli alitus tuolta vaakajalan alta. Kuoleman spiraalit näillä siirtymillä voidaan elävöittää ja monipuolistaa tätä ohjelman koreografiaa. Tässä kulma läpimeno,
erittäin vaativa ja vaikea läpimeno, ainoa nelostason läpimeno, eli tämä korkein taso. Siinä erityistä vaikeutta tuo se, että luistelijan on lähes mahdotonta nähdä omaa väliänsä ennen läpimenohetkeä.